olen Harmaajas ja mä teen tän Helsingin matkavideon ja mä menen tänään Helsinkiin junalla. Mä menen yöksi, mä käyn vaan päiväreissulla ja sit tuun takas bussilla ja sellaista. Nähdään sit kun ollaan juna-asemalla. Mennään taajamajunalla eka Kouvolaan. Se on tässä. Joo, ollaan nyt junassa. Me ollaan nyt siis tullut siitä toisesta junasta pois ja nyt kohta me mennään Intercity-junaan. Intercity-juna tulee ihan, olisiko 20 minuuttia, tuleeko se 20 minuutin päästä? Ei, se tulee ihan kohta. Se tulee ihan kohta. Se tulee tuolta. Me mennään ravintolavaunuun. Vai mennään? Joo. Piti syödä ruokaa. Mulla on just Pasilaa ja sitten kun vähän pikkumatka tonne Helsinkiin ja sitten me käydään siellä Mäkkärissä. Sitten me mennään sinne jonnekin luonnontieteen museoon. Nyt me ollaan perillä. Nyt mennään Mäkkiin. Mä otin Big Macin ja Ranskan. Norsu. Siinä on. Sitten menoks. Ja sit jos tulee... Sapelihammaskissa. Joo. Ei tiikeriä kissa. Mitä tuolla on? Papanoita. Mikähän tää? Mennään ylös. Joku lintu. Kai. Kello. No niin, nyt tulee jotain Mitä noin? Mitäs siinä lukee? En mä jaksa. Leopardisammakko. Karhu. Toi on... Onko karhu? On. Mikä toi on? Susi. Susi. Toi. Leijona. Toi. Hirvi. Ei oo hirvi. Ei niin. Metsäpeura. Hirvi on isompi. Mikä toi käärme tuo? Mitä? Boa. Mikä toi on isompi? Eikö ootas? Boa. Mitäs toi iso? Se on pyyttö. Toi iso on pyyttö ja pienempi. Joo, pienempi on. Mutta toi joku. Sitten tossa on... Mikä toi on? Rusakko. Rusakko. Semmonen jäniksenäköinen. Maakotka. Tota mä en edes tiedä, koska se on tuolla ylhäällä, niin siellä ei lue. Kyllä pitäisi Tää lukea. on liian kiva. Hevonen. Hevonen. Halli on tuolla kai sitten. Norppa on tossa. Ja mikäs tää? Mä luen. Luessa. Stellerin merilehmä. Merilehmä on ton kokoinen, kuulkaa. Sitten mennään toiseen huoneeseen. Eikö täällä on vielä jotain? Taas jotain. Mikä siellä on? Ryhävalas. Mikä? Ryhävalas. Ryhävalas. Miksi noin isoimmat on tuolla ylhäällä? Onks toi lehmä? Onks toi lehmä? Ei, On. se on joku iso. Iso lehmä. On. Joku jättilehmä kai. Se on elefantti. Ei, on. Elefantti. Tossa on minikirahvi.
Tossa on jotain. Niin on, tuolla on maailman vaarallisin eläin. Mikä se on? Ihminen. Tosi kiva, kun tonne laitetaan ihmisten luurankoja. Se on ehkä nuori. Hei, nyt se näkyy kokonaan. Ihmisen luuranko, maailman vaarallisin eläin. Jep. On aito, se on valiaito, mutta se on vaan täytetty. No moi. Onks toikin täytetty? Nämä kaikki on täytetty. Mennään pimeeseen. Se alkaa tehdä. Ai! Täytetty. Sielläkin on yksi. Onks tää muuten se pimeä? Ei, se miettikin sanoi sit, kun se... Oi. Ei täytetty sit muka. Se on semmoinen tehty tollanen isonnus. Se ei oo oikein, vaan se on tehty tollanen Niin, tossa on oikein. Täällä on, kato. Luita. Tossa on luita. Tuolla on täytetty. Onks noi aitoi? Nää on tehty vanha. Joo, koska ei mammutteja ole löydetty. On löydetty. Onko? Siperiasta on. Kato, kun ne on jäänyt sinne Aa. jään sisään ja on löydetty. Ne on ihan siis oikein näköisiä. Joo, nää on täytetty. Tämmönen, Onks tää nyt se pimeä? tää on yksi pimeä ja sitten tuolla on toinen. Tää on niinku sellainen, missä tähän voi istuttaa sitä, jos ei vielä tällainen mammuttia ja sitten kattolee, silloin metsästettiin paljon, koska piti olla lämpöiset karvavaatteet. Niin sit nahkoi oli kuivia. Mä hyppään laavaan. Ei se ollut tuli. Okei. Nuottio. Mä oon tulos. Siinä on sushi. Niin on se metsästää. Tai ne. Siinä on perkä. Mitä täällä on? Onks tutun näköinen se? Ai. Tuolat. Nuoli. Leijona. Onko se leijona? On. Siis semmonen, minkälaisia oli jääkauden aikaa. Onko noin niinku jääkauden leijoni? Ihan saman näköinen myös kuin leijona. Mennäänkö me nyt tänne? Mennään, seurataan nuoliin, niin tulee kato. Oi. Tuolla on... Tossa. Ja mitä täällä on? Täällä on kaikenlaista. Oi, siellä on jääkarhu. Niin, no. Kato, tänne on säilytty kaikenlaisia. Merihevosia. Ne on hitain pieni. Ne on aitoja, ne on kato tommosissa aineissa. Että Hei, ne on aitoja. Ne on aitoja, ne on tommosissa... Miten toi on saatu tapettua niinku kun se saalistaa? Mitä? Miten- Ei kato sit, kun se on edes tapettu ja sit se täyttäjä osaa tehdä siitä noin hienon. Et ne on vähän kuin taiteilijoita ne eläimet. Ilves, onko? Karhu. Onks karhut ton kokoisia? Okei, no sitten viittiskö jo mennä Mallulla, että ne on jotain tän kokoisia. Ne on siellä, kun pennut on aikuiset karhut on tämän. Siinä on punainen kala. Oo. Oi, tiikeri. Vasinko? Lumipöllö on kaapin päällä. Perikotki. Mitä noja? Kilei. Siinä on noita, onko ne lumipuotia? Muista noita. Ne on näitä kotka. Onko merikotka? Nyt Se iso haara. eikö se on partakorppikotka? Se on partakorppikotka varmaan. No, Antiolla kuitenkin se on iso. Nämä on ainakin villisiköjä. Joo, ne on villisikö. Tossa on ilves ainakin. Ai. Ei oravan. Sama. Mä katon, että se liikkuu, kun sun käsi vaan heijasti siihen. Onks toi gepardi? Onko gepardi? On se kai. Ihan niin kuin tottu siellä äsken. Te ette näe täällä mitään, niin mä laitan tän pois, ettei teitä... Ollaanko me tässä vielä käyty? Ei. Ei.
Tässä on joku silta. Ilta juomapaikalla. Mitä? Niinku juomapaikalla. Joo. Mihin kaikki eläimet kokoontuu. Onks tossa vettä? Ei, se on leikistetty. Joo, se näyttääkin ihan. Strutsi. Trutsi just. Onks noi kenguruit? Oh, Kengurut on sellaisia. nyt hypättiinkin Australiaan. Joo. Eikä oltiin Afrikasta, sit ollaan Australia. Näkyy paremmin kun on tää valo. Kato minkä värinen tää. Pupu. Kämmäkko. Täälläkin on näin pieni. Hei, tossa on joku sinikieli. No niin onkin. Mikäs se sinikieli? Yök. Mikä? Metsätöyhtö Antero. Hei, mikäs toi on? Tuon mä oon nähnyt ohjelmassa. Mä en muista ton nimeä. Onko se nyt sit Toi oli Onko se orange? orangi. Toi orange. Orangi. Täällä on vielä se dino. Missäs kohtaa se dino on? Mennäänkö me seuraavaksi kattoo sen? Kun kierretään. Niin, mennään tästä. Sitten katsotaan toiseen. Tässä on. Tänne. Wow. Ja maa oli autio ja tyhjä. Tässä on nyt just sitä. Kato linnunrata. Siinä on 4600 miljoonaa vuotta sitten. Alkumaapallo oli sulaa aineesta, jonka raskain aines painui sen ytimen ja kevyin jäi pinnalle. Tää on noin kylmää. Se on niinku pakasti. Tehty vitsi. Mikä tuolla? Nyt toi on kivi. Hei, nyt tässä kato Julle, mitä siellä puhuu. Elämän synnystä on esitetty historian kulussa useita erilaisia vaihtoehtoja. Kukaan ei kuitenkaan tiedä, miten elämä maapallolla oikein sai alkunsa. Joo, mutta mikä toi on? Mitä arvokas tossa kivessä on? Ensimmäiset orgaaniset yhdisteet, semmoiset, jotka elää, muodostuivat jo aurinkokunnan syntyessä. Okei. Ota tosta hei kuva, niin tuota voidaan lukea. Ei tänne se. Äsken oli vesi, makkaraa ja sinilevypulloa. Täällä voi katsoa. Täällä on tämmöisiä, mitkä on jäänyt aikana eläneitä otuksia, mitkä on jäänyt tuollaiseen kivettömän sisään. Sitten Kysymys kuuluu, mikä on toi? Hyi. Siis oikeesti. Hei, kato, onks toi aito? Ei oo, ei näytä yhtään aidolta. Mutta se on kuitenkin... Ei näytä yhtään aidolta. Hei, siellä on dinoja. Ne on niin. Mut missä tyrännö? Ne on nää kaksi. Ei noi oo tyrännö. Tää toinen on... Tää on toinen. No niin. Nyt me puhutaan. Sulosaurus. Niin. B-O. Hei, katoppa mikä siellä roikkuu. Siellä on kuule tyrännö. Onko? Mitä tuossa lukee? Giganotosaurus carolinus. Giganotosaurus. Gagagali. Olisiko kiva olla tuossa? Joo. Iska. Mä en osaa lausua tota. Mä unohan sen nimen aina. Toikin on dino. Kato. Joo, mä katon sen. Onks toi oikein kokoinen? Onks toi aito? Oikein kokonaisen. Hyi, se on oikein kokoinen. Siis, what?
ihmisen. alku semmosia, kun ihminen oli Tuossa on ihminen alkukalla. Kato, täällä on nyt näitä tällaisia 3 miljoonaa vuotta sitten. Niin Ihmisen kallo. isät oli noin pieni. Ihmisen kallo. Toikin on ihmisen kallo. Siinä on. Tuolla on nyt sit homo sapiens, eli niin tämä Joo. tällainen ihminen, 200 000. Joo, se on homo sapiens. Tuossa on homo neandere. Ja Neandertalin ihminen. onks toi sit Homo erectus. Ne oli tällaisia, kato vähän Homo eri lajeja, erectus. niinku silloin ei ollut, oli niinku useampaa lajia ihmisiä. Joo. Ja sit tää homo eli ihmiset on homo sapiens. Joo. Homo sapiens. Täällä on nyt Täällä on, onks tää Suomen luonto? täällä on Suomen luonto. Täällä on ensin kaupunki. Tää on Suomen kaupunki. Tää on, kato mitä kaupungissa on. Kaupungissa on tällaista taas. Tässä on vaan vessan eteinen. Mutta mikäs kaupunkipihas on, kato? Mikä tää on? Parkkipaikka. Ei kun, joo, mutta niin tää on sitten Suomen kaupunki, Suomen Suomi. Kaupunki. Tässä. Tääkin on Mikä tuolla? Siili, Suomen kaupunki. Kohta tulee Suomen luonto. Sitten tää on, kato, tää on linjan kanssa löydetty. Täällä on niitä tuolla. Täällä on ihan piilossa. Yksi on ihan tuolla kolossa, kato. No niin on. Onko se toi, jolla näkyy toi häntä? Kai. Se on se äitikettu. Okei. Okay. Sitten siellä on yksi pentu on siellä pesässä. Oikein koko. On. Vielä kun tollanen olisi hyttynen, niin oi. Toi on niinku hyttysen isonnusmalli. Joo, täällä on meidän koiran ilme. Joo. Täällä on sit eläinten jätöksiä ja... Käpyjä. Kato, kuka on syönyt? Metsähiiren syömä käpy, Joo. oravan syömä, käpylinnun ja käpytikka. Niin erinäköiset kuin eri tyypit on syönyt. Mitä? Majava voi katkaista paksun puun. No täällä on kakkoja. Joo. Tai oksennuksia, kun linnut oksentaa tällaiset, kato. Oksennus. Kuukajan. Onks toikin oksennus? Oh. Missä täällä on sit Katsotaan, onko täällä kakkoja. kakka? Ei noin. Oksennuspalloja. Joo, nyt ei olla kattamassa noita oksennuspalloja. Täällä on kakkoja. Kakko. Käenpiion ulostetta. Pyyn ulostetta. Riekon ulostetta. Teeren ulostetta. Metson ulostetta. Fasaanin ulostetta. Onko lisää? Kakkoja, katso sitä. No on. Oravan ulostetta. Rotan ulostetta. Metsähiiren ulostetta. Liito-oravan ulostetta. Noi on ihan syötäviä. Villikaniinin ulostetta. Jäniksen rusakon ulostetta. Hirven ulostetta. Hirveltä tulee tommosia pikkupököjä. Valkohäntäkaurin ulostetta. Poron ulostetta. Varmaan pökäleet. No on. Lepakon ulostetta. Siilin ulostetta. Minkä näköinen on siilikakka? Hei, siinä on näädän uloste. Joo. Näädän. Näitä on, mun pihas on välillä. Minkin ulostetta. Kärpän ulostetta. Karhun ulostetta. Ketun ulostetta. Supikoiran ulostetta. Mulla on tollasia näädän kakkoja välillä Joo, pihassa. mun loppuu tila, joten nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!